Tulipa tällainen uusi puhelin ostettua. Samsung Galaxy S2. 1,2 GHz. Katsotaan, kun laukastaan toi kuori tosta. Mitä sitä löytyy alta? Ei varmaan löydy mitään, kun ei ole saksiakaan. Tuo mitään ei ole ikinä, kun pitäisi jotain olla. Kaikki on aina jossain. Niin tullaan se ainakin olisi. Ei jaksa ruveta nysväille. Mitenkäs se toi lähtee tollain. Mitenkäs tällainen täältä löytyy. Tosiaan täysin kosketusnäytöllinen. Tämän hetken niin paras tämmöttä. Niin kuin, mitä nyt jos selailee netissä ja tullaan noin. Katsotaan, kun se on tosi ohkainen tämä ainakin on. 8 megapikselin kameralla tosiaan. Ja näköjään suojelta kaikki vielä päällä. Eikä tällainen löytyy tuosta laatikosta. Ja katsotaan. Onkohan täällä sautolaturi? Onneksi on näistä datapiuha. Sillä saa nyt siirrettyä. No, HD-kuvahan kanssa toi kuva. Se kuva 1080. N8-kuva 720. Siinä on laturi. Mikäs nää korvakuulokkeet? Niillä ei tee yhtään mitään. Korvakuulokkeiden napit. Siinä on ohjekirja. Kai tääkin on jotain Venäjää tai Italiaa tai Saksaa. Ja siinä on tosiaan akku. Tässä jostain katsoa toi autolaturi vielä tuohon noin. Mikä tällainen? Pitää pistää se akku sinne ja katsoa, mikä rupeaa vörkkimään.